Tervetuloa katsaukseen tekoälystä ja missä mennään vuonna 2026. Käymme läpi, miten kielimallit toimivat ja millä alustoilla niitä voi käyttää. Puhumme tokeneista, malleista, laitteistoista, agenteista ja tekoälyn hallinnasta Microsoft 365-ympäristössä. Tekoäly oppii datasta ja ennustaa todennäköisimmän seuraavan tuloksen. Se ei ajattele, vaan laskee todennäköisyyksiä. Tekoälymalleja voidaan kouluttaa ennustamaan muutakin kuin sanoja, jolloin sillä voi esimerkiksi tuottaa kuvia ja niistä taas videota. Annettu työ pilkotaan tokeneiksi. 100 tokenia on noin 75 sanaa. Käsky kuluttaa tokeneita sekä kysymyksenä että vastauksena. Pitkät sanat pilkotaan osiksi ja erikoismerkit vievät myös tokeni. Miksi näitä tokeneita ja vieressä olevaa hinnastoa tulee sitten tarkastella? Normaaleissa kuukausitilauksella olevissa tekoälypalveluissa on yleensä kiinteä hinnoittelu, joka perustuu palveluntuottajan arvioon keskimääräisestä käytöstä. Asia kuitenkin muuttuu, kun tekoälyä hyödynnetään agenttien tai muiden rajapintojen kautta. Rajapinnan kautta tapahtuva käyttö laskutetaan yleisesti tokenien pohjalta. Joissain käyttötapauksissa osa työkuormista kannattaa ajaa halvoilla malleilla tai rakentaa niille oma laitteisto. Malleja voidaan ajaa paikallisesti omalla tietokoneella suljetuissa konesaleissa, kuten Microsoftin Azuressa tai toimittajien tarjoamana palveluna. Omalla koneella ja suljetussa ympäristössä käsitellyt tiedot eivät karkaa maailmalle. Pilvi tarjoaa suurimman laskentatehon ja kapasiteetin suuriin tehtäviin, mutta omalla laitteistolla hallitset täysin dataasi ja se on pitkällä aikavälillä edullisempi tietyin ehdoin. Uuden sukupolven suorittimet käyttävät yhdistettyä muistia, ja pienessä kotelossa olevassa laitteessa voi olla jopa enemmän muistia kuin markkinoiden parhaissa grafiikkasuorittimissa, jotka aikaisemmin olivat ainoa vaihtoehto ajaa kyvykkäitä malleja. Tämä kehityssuunta ja mallien kvantisointi tuovat tekoälyn paikalliseen työasemaan. Kontekstiikkuna on mallin muisti. Mitä suurempi se on, sitä pidempiä ja monimutkaisempia kokonaisuuksia voit antaa kerralla. Omalla huipputason paikallisella laitteistolla kontekstiikkuna tulee olemaan keskikokoinen ja iso malli on saavutettavissa, kun laitteiston hintoja aletaan laskemaan kymmenissä tuhansissa euroissa. Huippumalleissa monissa sadoissa tuhansissa. Agentti on tekoälyä, joka käyttää työkaluja tai ohjaa toisia tekoälyjä. Se toimii itsenäisesti vaiheittain kohti asetettua tavoitetta. Agenttia voidaan ajaa kuten tekoälyä, eli eri alustoilla, kuten paikallisesta koneesta tai palvelimelta. Palvelimelta ja toimittajan ratkaisusta agentin konfiguraatiot on yleensä rajatut. Agentti voi ratkoa tehtäviä pienemmällä kontekstiikkunalla pilkkomalla työt osiin. Agentin käyttöön voi kustomoidussa käyttötapauksessa valjastaa monia erilaisia itsenäisiä tekoälymalleja omilla palvelimillaan, jolloin sen kyvyt voivat ylittää yksittäisen suuren kontekstiikkunan omaavan mallin. Agentti asettaa tavoitteen, luo suunnitelman, toimii ja lopuksi tarkistaa tuloksen ja toistaa tätä tarvittaessa. Esimerkkinä agentti voi hakea internetistä tai vaikkapa sähköpostista tietyn aihepiirin tiedot ja lähettää niistä koosteen. Tehtävät eivät rajoitu kuitenkaan näin yksinkertaisiin töihin. Esimerkkeinä vaikeammista tehtävistä agentit ovat esimerkiksi löytäneet tietoturvahaavoittuvuuksia monista turvallisina pidetyistä käyttöjärjestelmistä. Ne voivat myös käydä läpi paljon aikaa vieviä tehtäviä, kuten videomateriaalin tarkastelua paljon tehokkaammin kuin ihminen. Copilot on Microsoftin käyttöliittymä, joka tuo tekoälyn ja organisaatiosi datan osaksi päivittäistä työtäsi. Se ei ole tekoälymalli itsessään. Copilotin alta löytyy uusimmat ChatGPT-kielimallit ja tutkija-agentin kautta saatavilla on Claude. Cowork vielä antaa pääsyn Sonnet- ja Opus-malleihin. Ilman, että näitä palveluita tarvii erikseen hankkia toimittajalta, Agent 365 hallintakerros Microsoft-ympäristössä antaa organisaatiolle valmiuden hallinnoida tekoälyn käyttöä, joka olisi aika mahdoton tehtävä käyttäen lukuisien eri toimittajien tilauksia. Nyt hallitset tekoälyn ja agenttien perusteita sekä tiedät, missä malleja voi ajaa. Käteen jäi 6 pointtia. Kysymyksiä voi esittää tekoälylle, sehän tämänkin videon tuotti kokonaan. Palataan sorvin ääreen ensi videolla. Terveisin Agentti 365 Pauli.